pysyy teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja se tapahtuu teille. Eikö tämä ole hyvä? Halleluja. Hyvä lupaus. Mä luon sen kerran vielä. Jos te pysytte minussa, ja minun sanani pysyvät se teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja se tapahtuu teille. Ja sitten jäi 16. Ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät sitä varten, että menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi ja että Isä antaisi teille, mitä sitten anottekin häneltä minun nimessäni. Tässäkin on, että Isä antaisi teille, mitä sitten anottekin häneltä minun nimessäni. Tämä on kyllä tosi ihan lupaus, mitä me voimme kaikki ottaa niin omaksemme. Ja sitten luen vielä, ja 17. Sen käskyn minä annan teille, että rakastatte toisianne. Sekin on kyllä tänä päivänä mun mielestä tosi tärkeä, että rakastaisitte toisianne. Amen. Amen. Aina toinen aina sä voit tehdä istua niin kauan saa, kun se jaksaa. Mutta mä toivoisin, että me saamme kaikki laulamaan tätä laulun, kun me laulamaan sen englannin kieleksi, suomen kieleksi, ruotsin kieleksi, ja millä kielellä sä haluat, mutta kutkeelle johtaa, kun me aloitamme Reste Sampdorin kielellä, englannin kielellä. I saw the glory, I saw the glory, I saw the glory of the Lord. I saw the glory, I saw the glory, I saw the glory of the Lord. Yeah, I saw the glory, I saw the glory. Jotkut tulivat kyllä parantuakseen sairaudistansa, mutta monet tulivat, koska ne kuuntelivat häntä mielellään.
Tämä on haaste meidän sanajille, että saamme ihmisiä tulemaan siksi, että meillä on jotain sanottavaa. Ja meillä ei ole vain niin sanoja, meillä on sanomaa Herralta. Ne tulivat ja kuulivat ja istuvat kauan. Nyt tämä ei ole mikään suositus eikä mikään niin kuin uusi linja, mutta Jeesuksella oli pitkiä kokouksia. Niin jos sä luet nyt, jos sä otat vaikka huomenna aamuna, kun sä herät ja luet Matteus 5, Matteus 6, Matteus 7, vuotisaarna, niin se on Jeesuksen saarna. Ja nyt en mä tiedä, miten paljon siinä on leikattu, mutta eihän nyt niin tiivisti puhui kuin mitä on kirjoitettu Raamatussa, vaan siinä on välisanoja myöskin ja ehkä hengenstaukoja. Niin se kesti jonkin aikaa Jeesukselle saarnata ja saada sanoa läpi. Mutta kun hän on tehnyt tämän, niin ihmiset saivat jotain. Ne olivat tyytyväisiä, tulivat mielellään kuuntelemaan häntä, niin mä luulen, että ne, jotka istuvat hänen pitkissä kokouksissansa, ja Paavolillakin muuten oli aika pitkän kokouksen välillä, niin ne menivät kotiin ja sanoivat, tai lauloivat, I saw the glory, I heard his glory, asi oli mahtavaa jälleen tänäänkin, halleluja. Amen. Niin Jeesuksella oli tämä, että ihmiset kuulivat mielellään. Ja sitten, jos mä ajattelen, ja mä puhun nyt, jos sä muistat, mistä mä puhun asioista, jotka ne näkivät, koska ne näkivät hänen kirkkauttaan. Ja mä kysyn, mitä oli se, mitä he näkivät. He näkivät jotain, he saivat otetta jostain, joka leimautui kirkkautena heidän elämänsä tai heidän olosuhteisansa, niin he näkivät hänen kirkkauttaan. Kiitos Jumalalle siitä. Ja mä sanon näin, Herra, me tarvitsemme, me haluamme nähdä kirkkautesi jälleen. Amen. Niin me emme lähde sille linjalle. Kato nyt, mä oon vanha mies, mutta olen ollut luoni. Ja luonnollessani niin mä luin jonkun kirjan, jossa tarkoitetaan eri kirjakentin, että herätyksen aikoja ovat nyt ohi. Nyt se menee alaspäin. Vähän niin kuin sillä linjalla, että saamme olla tehdä mitä me voimme, mutta olla onnellisia, jos me pärjäämme loppuun asti sisään taivaaseen. Mutta näin me uskomme. Me uskomme, että Jumalan tie menee kirkkaudesta kirkkauteen. Voimasta voimaan. Se menee ylöspäin. Niin miksi se tarvitsisi olla niin huonoa kuin mahdollista, kun Jeesus tulee takaisin, kun sen sijaan voi olla niin hyvä kuin mahdollista. On ihmisiä, jotka odottavat häntä ja mielellään tahtovat siltä pois, mutta toisaalta, niin kuin mä olen monta kertaa shokkeerannut ihmisiä vähän sanomalla, että mulle se ei ole Jumalan kiirettä. Että mä viihdyn aika hyvin ja mä voin olla täällä, koska meillä on paljon tekemistä. Meillä on niin kuin että meillä on niin paljon, niin monta miljoonaa ihmistä Suomessa vain, jotka eivät tunne Jeesusta. Niin miksi niin äkkiä pois? Sinusta on hyötyä. Jeesus tarvitsee sinua. Jos haluat lukea jotain, mitä ravistelee sinua, niin lue Johanneksesta 17. Tämä Jeesuksen ylimmäispapillinen rukous. Niin hän sanoi siinä, että hän on antanut meille tai heille sanansa, maailma vihaa heitä. Mutta sitten hän sanoi, minä en rukoile, että ottaisit heidän pois. Ja me olemme valmiita sanomaan, hei Jeesus, nyt se meni tiedä. Eikö sun pitäisi rukoilla, Herra, tule niin äkkiä kuin mahdollista, koska mulla on vähän kipuja. Tule nyt, että me saamme parempia katuja. Meillä on vain asfalttia täällä, ja tarvitaan kävellä kultakatuja. Tiedätkö mitä? Jeesus, hän ei kiinnosta sillä tavalla, koska hän tietää, että maailma tarvitsee meitä. Jos ajattelee Suomea ilman sinua ja minua. No, mistä kai. Ja mä tykkäsin, oli joku, joka jossain kohtaa sanoi, että me emme pitäisi sanoa, että me olemme niin kuin, meitä kaikki tarvitaan. Meitä kaikki tarvitaan, siis sanottiin, että. Ja mä allekirjoitan sen, meitä kaikki, niin älä sano näin, että minä olen tarpeeton, tai siinä ei ole väliä, jos mä olen mukana, jos mä en ole mukana, niin Jumala löytää jonkun toisen. Ja
Luuletko, että Jumala tekee, toimii sillä lailla? Jumala toimii suunnitelmien mukaan. Hän tietää sinusta. Me olemme kuulleet sitä tänään. Hän tietää sinusta ja hän rakastaa sinua ja hän tarvitsee sinua ja myöskin minua. Niin olkaamme nyt täällä ihan rauhassa heimossa niin kauan kuin me olemme. Ja kun se päivä tulee, jolloin meidän joko henkilökohtainen pasuna soi tai se yleis suuri pasuna soi, niin me sanomme goodbye Lord. Viittaan jälleen tässä Samlon, niin hän sanoi näin, kun mä lähden taivaaseen, niin mä sanon goodbye Lord, it was nice to meet you. Mutta silloin me lähdemme täällä. Kiitos Jumalalle. Niin ne kuuntelivat mielellään ja ne näkivät hänen kirkkautensa. Markuksessa 2, sä muistat tämän, missä ne rikkovat jonkun kaverin talon kattoa. Ja siellä on rampamies, hänet vinsataan alas. Jeesus jalkoilla siinä oli paljon väkeä, niin me puhumme äsken siitä, että Jeesuksella oli paljon väkeä. Niin ne eivät mahdu sisään millään toisella tavalla, vaan hän tulee katon kautta alas. Ja siellä, kun tämä tapahtuu, että siinä täytyy olla aivan. Onko se joskus tekinyt jonkun vanhan muutiaas? Siis sisällä kotia. Mä en suosita. Me olemme repineet meidän vanhan miesimme alas ja rakennetaan uuden. Kiitos Jumalalle siitä uudesta. Mutta se on aika se on aika rikainen homma. Ei ole yksikään emäntä, joka tykkää semmoisesta toiminnasta. Ja tämä tapahtuu. Jeesus on siellä, opetuslapset ovat siellä, naiset ja lapset ovat siellä. Ja siellä alkavat repimään dekkiä ja alastuneet. Niin herätti monta ajatusta totta kai. Ja mies tulee alas ja Jeesus sanoo, sinun syntisi annetaan anteeksi. Halleluja. Sinun syntisi annetaan anteeksi. Kyllähän Jeesus ymmärsi ja tiesi sen, että mies oikeastaan tarvitsee parantumista, mutta vielä enemmän hän tarvitsee pelastusta. Ja Jeesus on kääntynyt mun miehen puolelle, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Jeesus sai syntisi anteeksi. Hän sai myöskin terveytensä takaisin. Ja sitten kun ne ovat siivoneet jonkin verran, niin hän kiittää. Mä oon mukavassa vielä alusta talossa ja lähtee kotiin ja laulaa. I saw the glory, I saw the glory, I saw the glory, oh the Lord. Tällaista ne näkivät, kun Jeesus kulki ympäri. Kato, niin kuin joku sanoi, että tänä päivänä niin me emme näe niin paljon merkkiä enää. Me näemme enemmän kysymysmerkkiä. Mutta tiedätkö mitä, meidän tarvitsemme nähdä ja antakaamme itsellemme sen mahdollisuuden, että me näemme, kuinka Jumalan kirkkaus ilmestyy ja koskettaa ihmisiä konkreettisella tavalla, ei vain teoriassa. Se oli mahtava kokous, se oli ihana kokous, kiitos Jumalalle, siinä oli sellainen mahtava ilmapiiri. Ja välillä tekee mieli kysyä niin kuin Moddy, sä muistat evankelista Moddy aikoinaan, niin hänestä kerrotaan, että hän lähetti evankelistan ulos toiseen paikkakuntaan pitämään kokouksia. Ja kun tämä evankelista sitten tulee takaisin kotiin, niin Moddy kysyi häneltä, että miten se meni, miten se oli. Joo, kyllä se oli ihan, se oli hyvä. Ja Moddy kysyi, oliko siinä joku, joka pelastui. No ei taida ollut sitä. Ja Moddy kysyi vielä toisen kysymyksen. Oliko sitten joku, joka suuttui? Ei, sitäkään on. Ja Moddy sanoi, no silloin ei ole mitään sen kanssa. Niin joku pelastua tai suuttua, koska se tapahtuu asioita henkimaailmassa, missä Jeesus on. Mutta me emme tarvitse pelkästään hyviä kokouksia. Mä voin sanoa näin. Pia ja minä olet mukana valtavassa määrässä hyvissä kokouksissa ja monet nämä kokoukset ovat meidän omat kokouksemme. Niin se on, hyviä kokouksia voi olla, mutta me emme pääse nähdä Helä kirkossa. Me tarvitsemme, me tahdomme, kyllä me olemme nähneet ihmisiä, jotka ovat tulleet uskoon. Me olemme nähneet ihmisiä, jotka ovat tulleet terveeksi. Me olemme nähneet ihmisiä, jotka ovat täyttyneet pyhällä hengellä ja puhuneet uusilla kielillä. Ja me olemme nähneet ihmisiä, jotka ovat myöskin olleet iloisia. Ja siinä on tällainen myöskin jonkun, joka ei ole ollut niin matalaa.
onnellinen. Mutta joka tapauksessa, niin me olemme nähneet jonkin verran, me tarvitsemme ja haluamme nähdä ennen. Se on syntisi, annetaan anteeksi, se vapauttaa Jumalia. Halleluja. Tämän pitkän vuotisaarnan jälkeen, niin kun Jeesus on puhunut kallioperästä, hiekkaperästä, talosta, joka seisoi, talosta, joka tomahti, niin hän sanoi, aamen. Ja kun hän menee vuorot alas, niin yksi, mä aavistan, että tämä yksi, joka juoksi hänen luoksensa silloin, on ollut mukana tässä pitkässä kokouksessa. Koska jotain on tapahtunut, usko on alkanut kasvamaan. Usko, niin kuin me äsken sanoimme, usko tulee siitä, että me kuulemme voideltua Jumalan sanan julistusta ja opetusta. Amen. Ei pelkästään teoteoita, vaan kyllä, kun Jeesus puhui, niin ihmiset sanoi, että kuka, mikä ihmeessä, kuka hän on? Hän puhuu niin kuin se, jolla on valta. Siinä on voimaa hänen sanoissansa, siinä on mahtia. Niin kiitos Jumala, mikä se on? Hän ei opeta niin kuin meidän kirjanoppineet. Ja kun kirjanoppineet, niin ne eivät saa paljon ilmapiiriä niin kuin liikkumaan, paitsi ehkä negatiivisia huolia. Mutta muuten tämä mies, hän on istunut siellä, usko on tullut ja hän juoksee Jeesuksen eteen ja sanoo, hän on spitaalinen. Hän on spitaalinen. Hän sanoi, jos sinä voi, jos sinä tahdot, hän sanoi. Jos sinä tahdot, Jeesus, niin sinä voi parantaa ja puhdistaa minua. Jeesus, kiitos Jumalalle. Hän antaa suorat vastaukset, kun me suorin kysymyksiin. Niin kuin joku sanoi, että Jeesus ei vastaa tyhmiin kysymyksiin. Mutta tämä mies, hän oli rehellinen aito, kun hän kysyi, jos sinä tahdot, niin sinä voit. Sen verran mä ymmärrän nyt, olen istunut ja kuullut sun opetuksesi, ja mä ymmärrän, sä voit tehdä sen. Mutta mulla on ongelma. Tahdotko sinä, Jeesus? Tahdotko todella tehdä sen tämän? Ja Jeesus vastaa avastusjelmassa. Tahdon! Puhdistuu! Ja sillä hetkellä mies, hän lähtee kohti, ja hän laulaa vain yhden laulun, ja se on laulu, I saw the glory, I saw the glory, I saw the glory. Halleluja. Amen. Istuu sokea mies, Jerikon hullu. Onko sinä muuten käynyt Israelissa? Kuinka on käynyt Israelissa? Ah, se on hyvä. Lähde uudestaan. Ja sinä, joka täällä Oulun siellä, niin lähde sinäkin. Se on ilmeisesti suhteellisen halpaa lähteä sinne. Niin kyllä sinä jaksat sen säästä puolelta, jota säästät. Niin sokea mies istuu Jerikon ulkopuolella. Siinä tulee kulkue, joka kulkee ohi, ja mies, joka istui siellä, hän on sokea, hän istui tien vieressä, ja hän ei nähdä, kuka tulee ja ketkä tulee, mutta hän kuulee, että jotain on liikkeellä, ja hän kysyy varmasti ihmisiltä, että mikä tämä on, ja joku kertoo, se on tämä nasaretilainen Jeesus, joka kulkee ympäri ja tekee hyvää ja parantaa kaikki perkele valtaan joutuneet. Se on hän, joka kulkee, ja hän on ollut, tulee Jerikon kautta tänään. Tämä mies, hän oli sillä tavalla äärettömän fiksu kaveri. Hän ymmärsi, se ei taida olla joka päivä, kun Jeesus kulkee Jerikosta ulos, vaan tänään on se päivä. Nyt kun on mahdollisuuteni, nyt kun täytyy saada kohdata häntä ja nähdä hänen kirkkautensa, ja hän alkaa huutamaan. Kato, se löytyy tapoja saada Jeesus pysähtymään. Jos hän sanoo, Jeesus, milloin on sinun aikasi? Mä oon istunut täällä Jerikon tien varrella 10 vuotta, 20 vuotta, 30 vuotta. En vielä tämmöistä, et välitä minusta Jeesus. Ja kun sun aikasi on, kuule, lopeta sellaista touhua, kun sun aikasi on. Ja lue Raamattua, joka sanoo näin, että hänen pelastuksen päivä on nyt. Otollinen hetki on tänään. Amen. Amen. Jos Jeesus on lähellä, niin, joo, mä voin istua ja toivoa, että tulee 20 vuoden päästä takaisin samaa sieltä, mutta ei ole aivan varma, tuleeko hän, mutta tänään en mä nyt ihme tehdä mitään. Tämä mies, hän oli teidun kaveri, hän alkoi huutamaan, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua hiljaa, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Mä en tiedä, mutta mä aavistan,
että Jeesus antoi hänen huutaa jonkun kerran siinä, koska hän halusi niinku testata häntä, onko hän niinku tosissaan. On vain aivoa, että tahtoo, kun hän todella tämä pysähdyn, niin se sanoo, että Jeesus testaa meitä välillä. Ja se ei ole vaarallista, vaan testaa, mutta se voi olla vähän stressaavaa, että hän ei pysähdy yhden niin, että mä näin sen, joo, pitki aikaa sitten. No hän meni löytä jatkaa ja menee. Mutta sitten hän sanoo, tässä on joku, joka huutaa, mikä se on, missä hän on. Ja se on siellä se keneja ja sukea mies. Anna hän tulla tähän. Niin, jos hän tulee mun tyköni, niin mä hoidan tämän asian, koska Jumalan kirkkaus, Jumalan henki, Jumalan voima lepää minun päälle. Hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa köyhille ja niin eteenpäin. Niin kiitos Jumalalle, Jeesus pysähtyy. Ja mies, mihin suuntaan hän sitten lähtekö Jeesusta seuraamaan, tai menikö hän takaisin kotiin jätekoon, en oikein tiedä, mutta hän meni joka tapauksessa ja lauloi, I saw the glory. I saw the glory, I saw the glory of the Lord. Amen, hallelujah, I saw the glory. Amen. Liivahtui ja vapautui. Ja ne laulavat, I saw the glory of the Lord. Nein, hier kommen.